ja terve taas kaikille. Mä oon Jimistero ja nyt me pelataan vähän Hexittiä. Mä kävin siellä linnassa. Mä sain vähän tällaista tavaraa ihan päältä. Niin oli vähän tiukat paikat saada nämä. Mitäköhän tästä Hexikalisesta voi tehdä? Mitä siitä voi tehdä? Mitä Hexika Essencestä voi tehdä? Ois vähän Air Crusher, mitä näitä tehdään? Wow. Mitä tää tehdään? Miten mä saan tulipalloja? Sori. No, voitais mennä ainakin kattoo se linna ainakin loppuun. Tehdään nyt timanttipikauksia ja käydään hakemaan ne timantit. Koska mä näin tossa noin. Tossa reunalla. Ja mä hakemassa ne. Sitten mä menen ehkä tappamaan sen bossin tuolta. No, munhan on pakko, koska mä haluan sit hyvää luuttia. No. Sprintti, viksalagaat. Mä en jaksa taas kavuta tonne. Miksi tän pitää timantti ottaa vaan näin vaikeassa paikassa? Lapista löytyy. Okei. Se on lupaava. Siis nämä mun parkour-taidot on ihan surkeet. Nyt olisi kiva saada ne timantit. Koska mä haluan ne. Ne on arvokkaita. Ei! No oli toikin sitten pakko tehdä. Tämä vihaan graveliä. Otetaan nyt ne timantit. Tossa Archer on tossa noin ja mä oon aika lähellä. Mitä tää Electric Staff tekee? Joku Flint Staff. Se olisi vähän kiva tietää. Noin 5 timanttia. Okei. Siis mä tänne meni. No, tultiin kuitenkin. Mennään tappaa toi. Syödään omenot. No hyvin. Jos täällä on... Ole. Miksi teitä on edes olemassa? No. Mitä sieltä tuli? Ice Essence, mitä vitsiä. Ei. Ui. Mä en tykkää olla täällä. Tää linnallinen paha. Hehe. Just Stalker. Sai vaan yöhiti. No sekin jotain tollaselta Archerilta, joka saa vaan yhden hitin. Lol. Mä oon se Electric Staffin. Tipuu! Tule vaan. Mä tapaan sut. Et saa osumaa. Ai. Toi sai. Ai. Hui. Ai, mulla on yksi. Home. No. Miten toi tuli tänne? Miten toi tuli tänne? Siis miten toi Valker Archer ei kuollut, kun mä tiputin sen? Siis tää on nyt vähän epäri. Odottakaa hetki. Kun mä oon saanut kaiken kuntoon, niin sitten mä jatkan. Hetkinen.